Pieniä kaupunkeja on Suomessa useita. Olen Ali Sharara. Olen Irakista. Tulin Suomeen vuonna 2015. Elämä täällä on rauhallista ja hyvää. Täällä kaikki sujuu hyvin. Opiskelen kansalaisopistossa. Täällä on todella hyvä opiskella. Haluan elää Suomessa tavallista elämää. Siksi haluan oppia suomea. Kun osaan suomea, voin puhua ja asioida suomalaisten kanssa. On tärkeää osata suomea, jos haluaa tehdä töitä Suomessa. Minulla on täällä hyviä opettajia. Haluan tehdä töitä tietokoneiden kanssa. Täällä on rauhallista ja turvallista perheille, joilla on lapsia. Uskon, että perheet voivat elää hyvin kaikkialla Suomessa. Täällä on hyvät palvelut ja voin hoitaa asiani nopeasti. Ihmiset täällä auttavat maahanmuuttajia paljon. Kotoutumiskoulutuksessa saat tietoa elämästä ja työstä Suomessa. Siellä voit myös opiskella suomea tai ruotsia. Kun haluat hakea työtä, saat apua TE-keskuksesta. Olen ollut Suomessa töissä kaupassa, hitsaajana ja maalarina. Haluaisin tehdä töitä hitsaajana myös tulevaisuudessa. Jos haluat tehdä töitä Suomessa, sinun täytyy olla ahkera. Minun mielestäni Suomessa riittää töitä kaikille ihmisille. Löysin itse hyvän työpaikan, kun etsin sitä ahkerasti. Voit etsiä ilmoituksia työpaikoista myös internetissä. Kun tulin Suomeen, en ymmärtänyt suomen kieltä. Kun kävin suomen kielen kurssilla, aloin oppia enemmän. Nyt minun on todella helppo puhua suomea. Olen tutustunut täällä moniin mukaviin ihmisiin. Asun talossa, jossa asuu hyviä ihmisiä. He auttavat minua kaikessa, esimerkiksi koulun tehtävissä. Täällä on hyvät palvelut. Voin käydä esimerkiksi lääkärissä ja kirjastossa. Täällä on kaikki, mitä tarvitsen. Palvelut ovat lähellä. Olen onnellinen, että voin asua täällä. Oppisopimus tarkoittaa, että teet töitä ja opiskelet samalla ammatin.